Hissan har nummer 1 och 2 på MS-CDS är nöjd. Se riittää, kun menee yksi ylöspäin ja haetaan konia. Mene, ei oo hädis mitään. Hyvä juhla. 6 päivää muuttoa Espanjaan. 6 päivää. Ei se oo paha, ei se oo pitkä. Tuot sä Espanjaan mukaan. Täällä on vaalea kiva tukka, sä voit lähteä mukaan. Ei se mulla. Tää tumma pieni tukka. Sopii aina. Ei, mut vittu, me otetaan se koko pitui rannikko haltuun. Otetaan. Ei siinä ole enää mitään pelleillä. Nyt me ollaan vittu, me ollaan päästä. Ei pitää mennä yksyä. Ei oo. Not focus. Thank you.
I sådana nummer 1 och 2 i mörker när det är kväll också. Jag ska ta en dagsvideo sen. Thank you.